taas. Se on DigiJT tässä. Tällä kertaa. Vähän on siirtymä kesken, mutta eiköhän tästä kohta lumpsaheta tänne tietokonepuolelle kokonaan. Näin. Tässä nähdään se meidän hieno vaakasuuntauskartta, mikä mittailtiin viimeksi. Minä vähän siistin sitä NanoCADillä. Ilmanen 2D-piirto-ohjelma. Jos yhtään kiinnostaa tämmöiset, niin kannattaa lattailla. Toinen muuten, mikä kannattaa ottaa haltuun, niin tuo Fusion 360. Se on ainakin toistaiseksi vielä ilmanen kaikille ja sillä saat jo 3D:täkin piirrettyä. Jatketaan näitä mittauksia. Nyt hyödynnetään sitä, mitä tuolta sylinteristä saatiin irti. Sieltä myös saatiin nämä suuntaukset. Ja aukkojen paikat. Eli nämä punaiset viivat. Ja me tarvitaan niitä nyt sitten, että pystytään laskemaan täällä Excelin puolella, että mitä meidän aukot tällä hetkellä mahdollisesti virtaa. Ja siihen me nyt tarvitaan ihan ensi alkuun porraus ja sitten tuolta suoraan Excelistä eli CADista saadaan kehäleveys eli just tuo punainen viiva. Ja niistä kahdesta laskemalla saadaan suora leveys. Tässä on A-huuhteluille, B-huuhteluille, C-huuhteluille, paolle ja imulle ne kaikki. Sitten korkeudet saatiin portmapin puolelta. Tääkin on puhtaaksi piirretty. Pystysuuntaukset mitattiin erilliselle lapulle. Ja tosiaan ne korkeudet tuli tuosta. Pystysuuntaukset ne meni viimeksi sille niin kuin silmämääräisesti ja vanhasta muistista, että noin ne nyt suurin piirtein on aikaisemmin ollut. Mutta sitten ruvetaan laskemaan, menee trikonometrian puolelle. Tehollinen korkeus, kun meillä kanava sohii kovasti ylöspäin, niin se itse kanavan korkeus ei ole se aukon korkeus, vaan se on pienempi. Tässä on nyt laskettu ne teholliset korkeudet. Sitten oli vaakasuuntaus asteissa. Eli männän tai sylinterin porrauksen keskipisteestä viiva tuohon aukon keskipisteeseen. Ja toinen viiva vaakavirtauksen suuntaan. Se on kanavan etu- ja takaseinämän keskiarvo noin suurin piirtein, minne se virtaa tuo kanava. Siihen piirretään viiva. Ja sitten se vaakasuuntaus on näihin kahden viivan välinen kulma. Tässä tapauksessa A huuhtelu 33 astetta ja B 51 astetta. Ja tällä nyt sitten ikään kuin lyhennetään tämä viiva vastaamaan sitä, mikä tämä virtaussuunnassa tämä kanavan leveys on. Koska kanava, jos se virtaisi tänne suoraan sylinterin keskipistettä kohti, niin silloin tämä viiva olisi aika lailla just se, mitä me tarvittaisiin. Tarkemmin se olisi vielä tuo suora viiva tuossa. Mutta koska nyt tämä kanava ei virtaa suoraan, vaan se virtaa tuonne ihan eri suuntaan, niin meidän pitää piirtää se viiva noin suurin piirtein tähän. Tai kuvitellaan, että piirretään sitä. Nyt ei tarvita, kun se lasketaan suoraan. Tämä on huomattavan paljon lyhyempi kuin tämä vino, tai saati, jos se olisi vielä isommassa kulmassa tuo. Mutta sieltä saatiin nuo vaakasuuntaukset. A33, B51, C sopivasti sohii suoraan keskipistettä kohti. Ja pakoaukkoja meillä on vain yksi, jolloin se on väkisin, tai no ei väkisin, mutta nyt se on symmetrisesti
niin se on siinäkin vaakasuuntaus 0. Imut on tuosta kuvan ulkopuolelta mittailtu ja arvioitu. Siellä on 2 leveitä aukkoa. Ja vaikka ne yhdessä menee suoraan eteenpäin, niin se kun jaetaan kahtia, niin vastaa periaatteessa tuommoista melkein A-huutelua. Eli ne ei virtaa suoraan keskipistettä kohti, vaan suoraan keskipisteen ohi, josta sitten seuraa tuota kulman muutosta. Nyt on saatu vaakasuuntaukset. Sitten lasketaan tehollinen leveys tuolle sarakkeelle kaikille. Ja sitten kun meillä on suurin osa aukoista nätisti suorakaitteen muotoisia, niin voidaan laskea. Tehollinen korkeus kertaa tehollinen leveys, saadaan virtausala. Pakoaukon pinta-alan on käynyt laskemassa Portmapista. Ja siitäkin pitää vähentää sitten totta kai tuo kaareus pois. Se onnistuu helposti. Jaetaan vaan suora leveys kehäleveydellä. Saadaan suhdeluku, jolla sitten kerrotaan tuo pinta-ala. Ja tähän on vielä laskenut yhteen vasemman ja oikean puolen aukot. Pakoaukko en, koska niitä on vain yksi. Ja se mitä me nyt seuraavaksi tarvitaan on pako, huuhtelu ja imu-alat, virtausalat. Ja niillä lähdetään nyt sitten pelaamaan aika-alojen kanssa. Mihinkä meillä tuo sylinteri riittää ilman viilauksia? Meillä on porraus 49,8, isku 42, saadaan kuutiota 81. Otetaan nyt vaikka tuo pakoaukko ensin. Se on viilaamattomana tuon kokoinen. Heitetään tänne virtausala, pystysuuntaus 0. Sama muuten näillä kaikilla nyt kun se pystysuuntaus on korjattu jo täällä pois edellisessä laskurissa, niin tässä voi käyttää 0 kaikkien osalta. Pakoaukon ajoitus oli ilman viilausta 172. No, annetaan kierrosluvun olla tuo 11 000. Korjauskerroin sitten, tää on se aika-alan ominaisuus. Puhutaan alasta ja puhutaan ajasta yhtä aikaa. Mitä enemmän meillä on kierroksia, sen vähemmän meillä on aikaa. Ja mitä vähemmän meillä on aikaa, niin sen vähemmän on seoksella aikaa mennä läpi siitä aukosta, jolloin aika-ala pienenee. Nyt sitten tämä korjauskerroin tässä niin korjaa tuota aukon muodosta johtuvaa, koska koko aukko ei ole koko ajan auki, vaan se aukeaa pikkuhiljaa. Sitä mukaan kun mäntä tulee alaspäin, niin aukko aukeaa. Niin tällä korjauskertoimella nyt korjataan se pois. Saadaan ominaisaika-alaksi 1,04. Ja kun ruvetaan kahtelemaan tässä taulukossa, että minnekähän se riittäisi. Pakoaukko, suositeltava 1,4, niin se ei riitä tuonne asti. Pudotetaan kierroksia, laitetaan 10 tonni vaikka. Nyt meillä on 1,14, ei riitä vieläkään. 8000 kierrosta, 1,43. Nyt se alkaa olla täällä. Se vaan, että mitä pienempi kone, niin sen isommat luvut saisi olla. Tuohon kun laittaisi vielä 80 vaikka, niin tuo voisi olla 1,6 jo siinä, ja 50 1,7 kenties. Mutta mennään tuolla 1,5. Eli jos me 1,5 halutaan se, niin näköjään 7500 melko lailla pitkälti, minnekä se on riittänyt. No, se riitti sinne. Sitäpä me viilattaan, sillä ei ole sen isommin merkitystä, kunhan tää on vaan tämmönen kiva tietää juttu. Sitten huuhtelut tänne, niin sille sopiva kerro on tuommoinen 0,71. Se on keskimäärin enemmän auki kuin pako, joka on ovaali. Ja nyt silloin korjattuna, no 1,20, 10 tonni riittää helposti, 11 000 kierroksiksi, 1,13, vieläkin aika paljon. Mutta eihän meillä ajoitusta on noin paljon. Sitä oli 140, mutta kokemuksesta voi sanoa, että 140 huuhteluille niin se on aika paljon ja toiminta on hyvin epävarmaa. 130 vielä on semmonen hyvin järkevä oloinen toimiva, jolloin meillä alkaa lähestyä 0,8 ja ominaisaika-ala huuhteluiden osalta. Eli huuhtelut vois riittää 12 000 kierrokseen.
Onneksi se ei ole se, mikä rajoittaa. Katsotaan vielä imu. Se on aika pieni. 492 virtausala. Ajoitus oli se 107. Jos ei männän helmaa lyhennä. Ja sille kerroin 0,61. 0,54 ei riitä minnekään. Laitetaan tuo 6000. Ei vielä. 4000, 1,63. No nyt se on siellä suurin piirtein alueella. Tässähän meillä on apuna vielä sitten nuo läpäät, jotka korjaa tilannetta, niin tälläkään nyt ei sitten taas ole. Kiva tietää, että jos olisi pelkästään mäntä ohjattu imu, niin alkaisi loppua jo tuossa 4000 kierroksen paikkeilla. Mutta eihän meillä pääse ruuti loppumaan kesken, koska myöhän viilattaan tätä. Viilaamattomana portmappi näyttää täältä. Ja minä tuossa pikkusen hahmottelin, että se voisi viilattuna näyttää kutakuinkin tältä. Huuhtelut oijottaan pelkästään, siistittään, niitä ei levennetä näillä näkymin ollenkaan. Niin kuin nähtiin tuolta aika-aloista, niin ne riittää aika pitkälle. Mutta että pako ja imu loppu kesken. Näinpä ollen pakoa korotetaan. Se oli 172 astetta, niin aukioloasteita parikymmentä lisää. Ja itse asiassa sitten kun me madalletaan sitä sylinderiä alapäästä, niin se tippuu sen 10 astetta vielä. Niin korotetaan aika reilusti. Tässä on viivotettuna tämä, kun laskeskelin toiseen laskuriin tuon pinta-allaan. Varmistin tulokset. Mutta niin, asteita noin 195. Hyvin paljon yli siitä, niin taas meillä alkaa olla hyvin piikikäs kone. Ja imu taas, niin jos me nyt 28 millinen kaasari laitetaan, tarvitaan aika isot aukot. Tässä semmoset, jos me nyt 28 millinen kaasari laitetaan, tarvitaan aika isot aukot. Tässä semmoset, käytännössä PV-pytyistä kun puhuttaa, niin sinne ei voi tehdä liian isoa imua. Eli tekee just tasan niin ison kuin mahtuu, että ei puhke alatiivistepinnan läpi, eikä mene huuhtelulähtöjen päälle. Semmoisilla muutoksilla tuolla jo äsken näkyykin viilatun version tiedot. Tämäs niitä kahtomaan. Aloitetaan vaikka sieltä pakoaukosta ihan ensin. Nyt se viilattu versio onkin 475 neliömillin sijaan 655. Edelleen pystysuuntaus ei muutu mihinkään. Ajoitus ei ole 175 vaan 195. Ja korjauskerroin, se oli äsken suurin piirtein se ovaalin muotoinen. Nyt se on jo reilusti korkeampi, eli 0,69 pistetään siihen. 4000 kierroksella olisi vähän yliampuva 1,5 tähätään, niin kierroslukua säätämällä se sinne saadaan. Ottaisi vaikka 10 tonni, vieläkin mennään yli 11 500, niin sillä ollaan aika kohdallaan. Eli nyt meillä pako riittäisi tuonne 11,5 tonniin. Huuhteluille ei tehty mitään, ne riittää edelleen sinne 11 melkein 12 000. Ja sitten imu, se isoni aivan valtavasti, 723 neliömilliä. Ajoitus, no tällä kertaa voitaisiin tehdä sille, että tähän kierrosluku, jos annetaan olla tuolla 11,5 tonnissa, ja korjauskerroin 061 imulle. Ja meillä on mäntä ohjattu. Ajoituksella saadaan nyt sitten luvutko täsmäämään, ja näköjään saa olla 95 asteella. Ollaan aika lailla siellä, missä pitääkin tuon mäntä ohjatun osalta. Ja sitten jos mahdollisesti jätettä ne läpäät sinne vielä kaveriksi, niin ne pikkusen parantaa tilannetta ja voidaan päästä jopa 12 tonniin aika-alojen osalta ja imun osalta. Mutta kun ne ei ole ne ainoat asiat. Tämähän olisi helppoa, kun tässä pelkästään aika-alat vaikuttaisi. Näitä kun on näitä apu-exceleitä kertynyt tässä harrastaessa, niin tässä on yksi. Tällä saadaan laskettu aukkojen leveyksiä ja aukioloasteita. Ja yksi melko tärkeä muuttuja tässä viilauksessa on just nämä asteet. Jos aika-alat kertoo paljon koneesta, niin siinä kuitenkin voidaan tehdä isojakin virheitä, jos luotetaan pelkästään niihin. Meillä voi olla hyvin kappea ja korkea aukko, jonka aika-ala on sama kuin hyvin matalan ja leveän aukon. Mutta sitten taas näille aukoille on semmoiset suositeltavat
kiloasteet, joilla kone yleensä toimii melko lailla hyvin. Ja kun me nyt sinne 11 tonniin suurin piirtein saattiin aika-alat riittämään. Siellä nyt oli jo suhtkot järkevät ne asteet valmiiksi, mutta tästä nähdään, että 11 tonniin niin suurin piirtein 130 astetta huuhtelut, 190 imua ja 195 pakoa. Lähtökohtaisesti voisi sanoa, että mitä pienemmillä asteilla selviää, niin sen parempi luonteinen kone on luvassa. Ja yksi mikä tästä puuttuu nyt sitten loppujen lopuksi on huuhtelut, imu ja pako. Mutta kun paossa on 2 eri osaa. Siellä on pako, joka aukeaa ennen kuin huuhtelut aukeaa, ja sitten on se alaosa, joka on auki yhtä aikaa muiden aukkojen kanssa. Ja tuohon melkein tekisi mieli lisätä, että blowdown, joka suomeksi tarkoittaa sitä, että kun meillä työtahin aikana nousee sylinterissä kovasti paine, niin blowdownin aikana siitä paineesta mahdollisimman iso osa pitäisi saada pakoaukon kautta pakoputkeen. Että siinä vaiheessa, kun meillä aukeaa huuhtelut, ei olisi enää pytyssä mikään älytön paine, ja huuhtelut pääsisi virtaamaan mahdollisimman nopeasti oikeaan suuntaan. Kun jos meillä on liian pieni blowdown, on huuhtelujen auetessa vielä sylinterissä niin paljon painetta, että lähtee ensin virtaamaan ne pakokaasut joka suuntaan, minnekä pääsee, ja menee näin ollen huuhteluihin. Ja tuommoinen perusnyrkkisääntö, että blowdowni saisi olla noin 30 astetta. Sillä nyt ei taida olla niin isosti väliä, että mikä on kierrosluku suunnitellulla koneella. 30 astetta pidetään hyvänä ihan johtuen siitä, että jos me nostetaan blowdownia 30 asteesta, tuohon tarkoittaa sitä, että se on 30 astetta auki ennen kuin huuhtelut aukeaa, ja sen jälkeen kun huuhtelut on mennyt kiinni, niin pakoaukko on vielä 30 astetta auki, niin se on 60 astetta jo huuhtelujen aukioloajan päälle. Ja muistetaan, että meillä on vaikkapa 130 asteiset huuhtelut. Siihen kun laitetaan 60 astetta lisää, niin me ollaan saassa 90. Ja niistä ei oikein ole varaa korottaa, koska sen jälkeen menee niin piikikkäksi, ei pienillä kierroksilla tuota tehoja ollenkaan. Tuon blowdownin takia on kehitetty 2-osaiset, 3-osaiset paot. Onpa jopa 4-osaisia, kun pakoaukon kokonaispinta-alalla on hyvin vähän merkitystä tehon kannalta. Just tuo blowdown pinta-ala tai aika-ala, se merkkaa ja paljon. Moderneissa koneissa alkaa olla jo semmoista, että huuhtelu tulee paon alle tai pako menee huuhteluiden päälle. Ja itse asiassa pakoaukko ei enää kaikissa edes mene alakuolokohtaan asti, vaan loppuu jo hyvissä ajoin ennen. Jos nyt vielä katsotaan tätä viilattua portmappia, tai sitä minkälainen tästä pitäisi tulla tuosta sylinteristä, niin tännehän periaatteessa mahtuisi pienet lisää pakoaukot. Saataisiin 3-osainen pako ja mukavasti lisää blowdown alla, mutta ahtaaksipa käypi. Suzukilla on jostakin kumman syystä ollut päähänpistona laittaa nuo pinnapultit sen verran eteen, että tästä jos lähdetään louhimaan, niin puhke vaan sinne pinnapulteille. Ja nyt kun DS-Cupin luokan säännöissä oli, että ei saa lisätä metallia hitsaamalla, me ei saa niitä vuotoja sieltä oikein paikattua. Ilman isompia kikkailuita, ja mulla ei aika riitä valitettavasti kikkailla tällä kertaa hyvin paljon. Eli tähän ei ole tulossa 3-osaista pakoa. Se auttaisi, mutta mennään tämmöisellä vähän jännän muotoisella. Normaali tapahan olisi levittää ihan tasaisesti joka puolelta. Tehdään ovaalin muotoinen, mutta kun edelleenkään tällä alaosan pinta-alalla ei ole merkitystä, niin siihen ei kosketa ollenkaan, vaan viilattaan pelkästään ylöspäin. Ja sivuille minkä pystyy. Pakoaukossa tommonen kestämisen raja on 68% porrauksen halkasijasta. Tässä on nyt aika tasan just se. L-mallin rengas pitäisi kestää vähän paremmin, mutta koska mulla ei niitä L-mallin renkaallisia mäntiä ole kovin montaa, tai varsinkaan eri kokoja. Pidetään tää nyt turvallisella rajalla. Katsotaan minne asti päästä. Ja jos tämä video nyt aiheutti enemmän kysymyksiä kuin antoi vastauksia, mitä en ihmettele yhtään, koska me itekin tätä taas pallauttelen mieliin, niin laittakaa kysymyksiä tuohon ja tilatkaa kanavaa, koska me teen tästä vielä jossain vaiheessa selkeämmän videon vähän esimerkkien kanssa. Kiitos ja ei kun ensi viikkoon.